Mustaviklo pesii Suomen pohjoisosissa. Kevätmuutolla se ylittää eteläisen Suomen, jolloin se levähtelee hetken myös sisämaan rantalietikoilla. Tunnistaminen näin keväällä on syysmuuttoa helpompaa. Linnut ovat hyvin tummia, tummajalkaisia. Tässä mustajalkaviklot levähtävät aamuhämärässä paikallisen kultakaivoksen rikastamon jätealtailla. Lennossa mustaviklon erottaa muista kahlaajista selässään loistavan valkoisen soikion vuoksi. Syysmuutolla täällä eteläisen Suomen sisämaassa muuttajia on paljon harvemmassa, ja tunnistaminen on poikaslintujen vuoksi hankalampaa. Poikaslinnut muistuttavat punaisine jalkoineen punajalkavikloa. Tässä ruokailevan nuoren mustaviklon voi erottaa hyvin nuoresta punajalkaviklosta selvän silmäkulmajuovan ansiosta. Punajalkaviklolla se on harvoin näin silmäänpistävä. Mustaviklot eivät viihdy Suomessa kuin hetken, käytössä vain pesinnän ajan. Yksittäin Sisä-Suomen läpimuuttavat viklot eivät juuri päivää kauemmin samalla paikalla levähdy. Tästä matka jatkuu kohti Afrikkaa, missä ilmeisesti valtaosa mustavikloista on talveilla.